Sieltä saapuu jo ensimmäinen varsa. Se on syntynyt 28.4. Ja kyseessä on Energy T. Evegro Johnson huippuoriit löytyvät tämän orivarsan sukutaulusta. Sen on omistaa ja sen on kasvattanut ympäristöpalvelu Tuominen Pornaisista. Tällä on jo Pornaisista varsanäyttelystä yksilöarviosta ykköspalkinto. Huippusukua löytyy siis Evegro Everdale isän puolelta. Johnson Jazz sukulinja menee sitten emän puolelta. Ja Energy T on kovasti sitä mieltä, että brunssin aika on, mutta julmasti häneltä tämä mahdollisuus toistaiseksi kielletään. Saadaan sitten hienot rakennearvostelupisteet ja hetken päästä sitten päästään arvioimaan, jo huomenta, päästään arvioimaan sinulle sitten askellaipisteet. Kuuntelet vaan, mitä juontaja sitä sanoo, niin hyvin menee. Ja tästä orivarassa todetaan rakenteesta, että se on jalo ja hyvin kehittynyt. Isoraaminen pitkäjalkainen ja hyvä pitkälautanen tällä ympäristöpalvelut Tuomisen omistamalla ja kasvattamalla orivarsalla Evegro Johnson sukulinjaisella. Ja kertauksena vielä, luonnollisestihan arvostellaan erikseen ravi ja laukka. Ja sitten vielä lorun lopuksi sitten käynti. Ja tämän tapahtuman live-tuloksia, ne päivittyvät likimain reaaliajassa sitä mukaan, kun tuolla kanslia saa kirjoitettua tulokset. Ne löytyvät sitten linkkinä EBEFin kotisivuilta ja myöskin linkki löytynee EBEFin Facebook-saitilta, joten sieltä, jos olette kiinnostuneita näistä pisteistä, niin voitte sitten niitä käydä sieltä ihmettelemässä ja tihrustamassa. Käännys todetaan, että se on hyvä ja ravissa on myös hyvä rytmi.
Ja samalla kun tuomaristo siellä vielä lyö viisaita päitään yhteen, siellä keskustelevat vielä desimaalit kohdilleen. Annetaan aplodit, kiitokset. Energy Tee, Evegro Johnson, Orivarsa, ympäristöpalvelut Tuomiselta, Pornaisista. Kiitoksia.